Yes! Ai joku tää viikolla. Tää oli kissa! Tää on niin ihana, iloinen ilme. Uskalla, uskalla, uskalla loistaa. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja tässä videossa me unboxataan nää meidän edellisestä Cats vs Pickles-videosta jääneet hauskat yllätyspussit. Yeah! Nauduttiin superkivoja. Eli nää me ollaan saatu Martinexilta. Kiitos tosi paljon. Yeah. Ja me tehtiin kanssa Cats vs Pickles -piilosta meidän edellisessä videossa. Ja se oli ihan superhauskaa, mutta nyt mä aitan unboxata näitä, mutta ihan mini-twistillä. Eli siis me yritetään arvata, että tuleeko sieltä kissa vai suolakurkku. Ja muuten käykää heti tämän videon jälkeen katsomassa se meidän piilosta Cats vs Pickles -video. Yeah. Nää kaikki yllätykset voi saada näistä ihanista yllätyspusseista. Onpa noita paljon! Sitten aloitetaan unboxaus! Jee! Yeah. Mm. Mäpä otan tän. Okei, mä otan... Ehkä joku täällä. Mä otan tän! Katsotaan, okay, mitä täällä tulee. Mä vähän testaan eka. Mä ehkä veikkaan, että... Ehkä suolakurkku. Mä veikkaan kissa. Okei. Okay. Otetaan tälleen eri tavalla. Okay. Katsotaan nyt, mitä täältä tulee. Jännittää. Mitäs meni oikein? Mä olin oikeassa! Tää tuli tällainen tosi sepä kissa. Ihanaa. Jee, mä sain ihan pisteen. Ihan mahtava, hyvä Sofi. Mä laitan sen nyt tämän toisen kissan kaveriksi. Jee. Ja mä nyt avaan tän. Okei. Okay. Oi, täältäkin tuli kissa. Mä olin väärässä, mut ei mitään. Onpa tää hauska! Täältä on joku merikapteeni tai jotain. Jotain niin sepä, ja mulla oli tällainen. Mä en yhtään tiedä, mikä tää on. Mikäköhän tää vois olla? Ehkä sen nimessä. Se astronautti tai jotain. Kommentoikaa te, mikä se vois olla. This cat's rat. Fish and chips! Onks tää kala? Onks tää kala? Eikö tää, onks täällä jotain niinku kastiketta tos päällä tai jotain? Toi on muuten varmaan kala. Aa, tää on niinku semmosessa jossain paperissa niinku kääritty joku siis friteerattu ruoka tai jotain. Aa, toi niin sepä! Me saatiin tosi ihan. Tässä, hei, tää on niinku fish and chips kala. Ja tää on merikapteeni, hauska. Ihan besti itse. Ja nyt tuli molemmat kissataluksi. Okay. Katsotaan, mitä seuraavaksi tulee. Mä otan tän tästä ihan edestä. Tosi hyvä. Mä otan tän, mä jännittää mitä miettii. Tässä laatikossakin on muuten ihania kuvia. Niinpä. Oota, perunakissa. Mä tarten sen perunan. Okei. Kattokaa miten sepeä. Tää on niin ihana. Ihana vai mies? Ihana. Niin, mä toivon. Cowboy. Mä toivon niin ihana. Onks tää joku jumalatarna? Niin ihania. Okei. Ja tää on Nemo. Mä en yhtään tiedä. Okei. No, äsken veikkasin kissa oli väärässä, niin nyt se tota... No jos veikkaisin taas kissaa, tais oikeassa. Okei. Niin veikata koko video kissaa kunnossa oikeassa. Mä veikkaan suolakurkkuun. Ei, kun äsken mä veikkasin suolakurkkuun. Niin, kun mä oon selvi. Suolakurkkuun kissa. Mä veikkaan edelleen kissa. Okei. Et sitten jos tää niinku nyt... Mä veikkaan suolakurkkuun, mä jään niitä, jos mä oon oikeassa. Otan lisäksi. Tää kissa, kissa on oikeesti ihanaa! Onpa toi ihanaa, toi tulee maisema! Onpa söpö, tää on niin ihanaa, tässä on niinku pilviä ja aurinko. Toi on niin söpö! Niinku taivas kissa. Ihanaa. Ihanaa. Mun vuoro, mua jännittää. Toi niin söpö. Tää on niin ihana, iloinen ilme. Ihan okei. Okay. Et leikkasi mun, please, osa. Please, osa. Ui se. Tää oli kissa! Ihana, mikä tää on? Mutta on niin ei, kun tää on se Yin-Yang merkitty. Wow, onpa siisti. Onpa toi niin cooli. Ihana. Oho, toi on kyllä niin hieno. Tästä tuli mieleen, mä kerännein semmosen Yin-Yang tanssin. Se on ihan super. Ai niin, teitkin. Wow. Eli sait sä nyt pisteen? Mä sain pisteen. Okei, okay, ja mulla on myös yksi, koska mä sain pitkin toisen. Yksi. Sitten jee, katsotaan, eli mitä tulee seuraavaksi. Mä otan, äsken mä otin ihan edes, niin mä otan ihan takaa. Niin, katsotaan. Mä otan...
Mä otin kyllä se viimeksi tältä puolelta. Ehkä mä otan nyt tältä puolelta. Oho. Mä niin haluaisin suolakurkon. Suolakurkot on ihme. Nyt on kaikki niin hienoja paketit. Ai niin, mun pitää viikata. Ai niin. Etkä sä nähnyt? En onneksi. Okei. Okay. Veikkasin aluksi suolakurkku. Meni väärin. Veikkasin sitten kissani oikein. Ja mä taas veikkaan suolakurkku ja toivottavasti menee oikein. Mä veikkaan kissaa. Koska mulla on nyt ollut pelkiä kissaa. Mä toivoisin, että olisi suolakurkku. Mut mä veikkaan kissaa. Koska mulla on ollut niin mut kissaa. Taas kissa! Nää kaikki on tyyli kissoja. Oh, oh my god. Ihana. Onpa söpö, mikä kyllä tää on? Tää on joku ehkä siinä nimessä lukee. Hei, sillä on perhosiin. Cole. Just a cat of lantern. Aa, tää on siis lyhty. Oh, niin söpö. Niin, ja tässä on näitä, mitä tää on perhosia, kun aina kaikki kärpästi kaikki menee niinku valaili. Ihanaa. Tää okay. On tosi söpö. Mä oon saanut nyt kaksi tämmöstä aina niinku vähän niinku maisemakissaa. Ihanaa. Mun varmaan jännittää, eli mä veikkasin kissaa, mut mä toivoisin suolakurkkuu. Katsotaan, jos mä olin oikees. Mä olin oikeessa! Yes. Tää on ihan superhihana, tää on joku musiikkimaisema. Kattokaa. Tää on niin ihanaa. Onks tää joku radio tai DJ-kissa tai... Varmasti on, katsotaan. Tää on sen kiva, nimessä on tämmöset lapu, missä lukee näin nimet. Ja sit on semmonen joku loru, mikä paljastaa, mikä tää on. Duke. Play your favorite song. Hei, niinku jukebox, jukeboxi. Joo, tää on tämmönen jukeboxi. Ihana. Toi niin super. Kyllä. Muuten kummikaan meistä ei ole nyt vieläkään saanut suolakurkkua. Jep, toivottavasti kohta tulis suolakurkku. Ja tarttaan suolakurkku. Ja näille kisoille tulis jotain. Okei, tää on nyt viimeinen kierros. Sit valitkaa tarkasti. Niin. Valitaan hyvin. Monta pussia siellä on vielä jäljellä? Viis. Kuus. Ei, missä kuus? Mitä? Kattokaa. Joo, kuus pussia jäljellä. Katsotaan, niin tulee, okei. Okay. Ja valita tarkkaan. Hei, mä otan tämän. Mä oisin just okei, okay, no. Okei, okay, mä nyt yritän tällä jotenkin tunnilijaksemme kertoa mun niin. Voinko mä vaihtaa mun? Okei, mä oon tää. Kyllä sanotaan, että mä oon vaihtaa mun. Älä vaihaa. Älä vaihassa, koska mä olisin ottanut tän, niin molemmat niinku mentiin, yritettiin ottaa tää. Niin sit niinku kuuluu nyt tuo ajatus. No ehkä mä otan nyt. No. Tän kuuluu tulla avatuksi. Kato, universumi päätti mulle tän. Ja tähän me molemmat niinku yritettiin saada. Eli nämä molemmat on niinku siellä, meidän kuuluu avata nää. Mä otan tän. Mä valin. Mä otan nyt tämän. Kun mun pitäis ottaa. Tää on se, mitä me molemmat aluksi yritettiin. Ja tää on se, mitä mä äsken yritin. Vai otanko sen? Okei, no. Nyt mä oon päättänyt, että on reilua, että mä en ota kumpaakaan näistä. Vaan mä otan jonkun toisen. Okei, okay, minkä sä otat? Mä oon tän. Okei. Okay. Avataan. Eli mä veikkaan. Mä veikkaan taas kissaa. Mä veikkaan suolakurkkuun, mäkin tosi paljon haluisin suolakurkkuun. Mä haluun niin suolakurkkuun myös. Mä jotenkin sitä jotenkin. Onks suolakurkut jotenkin niinku enemmän rareja? Koska musta tulee meillä saa niitä. Joo, mä haluan paljon kissaa niin vähemmän suolakurkkuja. Oh! Ihanaa. Onneksi mä valitsin tän. Tää on niin. Tää näyttää niin multa. Tää tulee pinkki. Tää on niin sepä. Mä valitsin oikein, tää on niin ihana! Ja mä olin myös oikein, tää oli kissa. Mikä tää muuten on? I'm invisible. Camouflage! Ah, tää on sellas niinku... Niinku armeijakuva. Just sille, onpa tää super! Eli mä sain nyt kaikki kissoi. Mä uskallan ottaa tää kissa sulle. Okei. Okay. Onko se ollut? Parakalla mä äsken tää on suolakurkku! Ihanaa! Sait suolakurkun! Oi tää joku tohtori tai joku kemisti. Ihanaa! Onpa söpö. Ja niin Sofiana halus olla kemisti aina. Niin, sulla on semmonen kemiasetti ja kaikkea. Mut tää oli jo tosi kiva. Eli siis... Dr. Gergen. Just the prescription you need. Ihana, mä olin tosi söpö tohtori. Tää on ihana. Nyt tai niinku kemian tohtori. Kemia. Et se on väitellyt kemian tutkijaksi. Kyllä. Mä oon niin iloinen, että mä sain kaikki nää. Siis kattokaa nyt, mitä söpöjä ja ihania. Ja. Mun lemppari on nää kaksi. Mä rakastan kaikkia niitä. Mä oon aika varma, että meidän koiratkin tykkää tosi paljon muuta. Mä saattaa päätyä niiden todellakin. Onpa nää ihanat. Nyt me saatiin kyllä ihan mahtavaa. Nää on ihan niin mahtava kokoelma.
Jep, ja sit meillä on vielä 4 jäljellä. Niin niistä saadaan tehdä jotain shorts-videoita ehkä, niin muistakaa katsoa ne sitten kun ne tulee. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon, oli ihan superkiva tehdä. Ja nyt kun tää video on kohta valmis, niin menkää katsoa se meidän Cats vs. Pickles piilosta video. Joo, se oli ihan superhauska. Kuvatessa sitä, mutta teemottakaa tää video, jos tykkäsitte. Tilatkaa meidän kanava, esittää vielä tilanne ja kertoo teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meidän Instassa ja myös mua TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Moikka!